No niin, tervepä vuonna. Nyt on täällä keittiössä taas häräämässä. Se on lauantai. Vähän 11:30 kelloa. Se 20. päivää. Tässä nyt valmistan makkarakettua. Pitkästä aikaa tällaista rahvaan kanssa juhlaruokkaa. Mulla on tässä nyt perunat kiehumassa. Siinä 5 perunaa. Tässä tulee isompi satsi muutamaksi päiväksi. Makkarat. Sitten mä tuossa on sipulit pilkottu. Nyt laitan ne sipulit tänne. Käytän runsaasti sipulia. Sitten on keitto juuressa. Tällainen iso kussi. 450 grammaa. Pannaan se nyt sinne tuota. Siinä on portaita muut siinä sitten tykkyy. Noin, jäi siinä. Noin, kato niin. Jos nyt siellä. Noin nekkästi. Siinä tässä tuolta vähän teillä on tuossa kamera iässä. Katsotaanpas nyt tuota teillä. Joo, sit tuota, laitan nyt sinne lihaliemen kuutiolta, laitan ne kasvisliemeltä. Tuossa kasvisliemen kuutiolta, niitä vielä laitan. 2 kappaletta. Sitten vielä laitan lihaliemen kuutiolta tähän 2 kappaletta. Noin, ne pistetään sinne. Noin, ja nuo. Sitten nämä kun laittaa, niin olen todennut sen, kun täällä on nyt iso saksi, niin suolaa ei tarvitse paljon enää laittaa. Näissä on sen verran suolaa näissä kuutioissa. Niin sitä voi maistaa sitten ja lisää. Laitan tähän pippuri jossain vaiheessa, mutta en laita ihan vielä pippuria tuota. Niin. Perunat pehmitä nyt, ei se ole ihan normi pippuria vaan. Sitten mulla on tässä makkarat, HK sininen, ruskistettu. Makkarat käytiin pannulla. Sitten ne loppuvaiheessa tuota kippaan tänne kattilaan. Sitten vähän tilli tai persilja siihen pintaan. Ja vähän mausteita. Sitruunapippuri on sitten käyttänyt hiukan siihen vielä ja sitten mulla on sellainen kuin yrttimauste seos. Se antaa hyvän säväyksen. Katsottavakin tuota, tuossa on tuota onko mulla tuolla pussi se? Onko se kaikki tuossa, en tiedä. Siinä on pizzamauste. Onko meillä täällä tuota? Vanelli. Jauhelihamauste, grillimauste. Mustapippuri. Maustepippuri. Lehti mustapippuri. Pippurisekoitus. Siinä on sitruunapippuri. Nyt on niin huonosta asiat, meillä ei ole yrttimaustetta, joka on tämä puutelista. Sitä on nyt vähäsen. Jostain syystä on jäänyt tuota epävuotiot ja tullut hankittua. Tuossa on sen verran, mitä nyt siihen ei tarvitse. Sitruunapippuri. Tämä ei hirvittävästi tarvitse maustaa. Ennen piloja, jos siihen maustetaan älyttömästi lykkää. Sitä tulee ihan hyvä tuota.
Joo, ei tässä sen kummempaa. Tämä on aika yksinkertainen ja helppo valmistaa. Kun minä nyt tuota viskaan ne pippurit sinne jo, niin mitäs siitä? Tuossa mulla on mausta, minä vihdän kokonaisia maustapippureita. On pantavakin loppuun ylös tuota, että yrtti mauste. Onko se 5 vai 6 yrtti, niin se on perun hyvä mauste. Tässä meidän pää on. Täällä taitaa ollakin sitä. Eipä onkin, siellä on puolipurtti, katos pirulainen. Siellä sitä on. Rupia kiehuun, heitän pienemmälle sen tuohon kolmoseen. Ja saa siinä nyt tuota kiehuun, niin heitän ne makkarat sitten sinne jossain vaiheessa. Siellä nyt on sit kaikki nuo, mitä meinasin laittaakin. Sipulia tässä käytän aika runsaasti. Sitten on vielä tässä keittojuuressa pussissa löytyy sipulia. Sellaista. Katsotaan vielä säätilaa. Se on miinus... Se on ollut pakkasen puolen miinus, tai jossain vaiheessa, nyt minä se päivitetään mittainen. Nyt on 3+. Vähän lunta yritti tuossa aamulla repeksiä, ei se tuommoista rännän sepästä. Nyt on pouta, puolipilvinen ilma. Ihan hyvä ulkoilusää. Jos joku harrastaa ulkoilua, niin nyt on siihen hyvät puitteet. Ainakin täällä päin Suomea. En tiedä mikä tilanne on huomenna. Huomenna suunniteltiin vielä, että lähdetään golfin pelussa, jos ei sit lunta tule hirvittävästi työaikana. Sellaista. Minä sitten tuon kannen tuohon päälle noin, ja hyvä mautu harakoille. Eipä tässä sen kummempata sit tällä kertaa. Ei muuta kuin hyvät viikonloput kaikille katselijoille. Palataan taas asiaan jossain videoiden merkeissä. Ei muuta kuin tervettä vuonna.